Hei sinä siellä joogasta kiinnostunut. Täällä Suusi Yoga Cyprus tervehtii sinua ja toivottaa sinut tervetulleeksi joogan peruskurssille. Mitä saat, kun tulet kurssille? Saat noin 7 erillistä modulia jooga-aineistoa. Nämä modulit sisältävät 20-40 minuuttiin tarpeellista tietoa, jos haluat mennä ohjatulle joogatunnille, et ole siellä mitä tapahtuu, vaan tiedät juuri ne asennot, mitä opettaja ohjaa. Miksi aloittaisit joogan, jos mietit, mitä jooga on? Joogassa on todella paljon erilaisia vaikutteita kehoon, positiivista vaikutusta. Kaikista paras vaikutus joogassa on se, että se edistää verenkiertoa. Se edistää verenkiertoa päässä, se edistää verenkiertoa sisäelimissä ja kaikissa lihaksissa ja nivelissä. Mitä sen parempi olo? Saat myöskin rauhallisen olon, saat siisteisen tunnelman mennä töihin tai tulla töistä ilta-askareiden pariin, kun laitat joogan etualalle. Otat itsellesi aikaa. Ja meillä on oikeastaan todella paljon aikaa elämässä ja me otetaan itsellemme ihan liian pieni määrä. Ollaan hieman itsekkäitä ja otetaan sitä aikaa omalle itselle. Ja se, mitä sä tarvitset peruskurssia varten, on muutama väline. Kaikista tärkein varmasti on joogamatto. Ja joogamaton pitäisi olla sellainen matto, että se ei liiku meidän alla, eli ei liian kevyt matto. Ja semmoinen eikä liian paksu matto. Eli vähän semmoinen ohkaisempi, normaali joogamatto. Voit käyttää fitnessmattoa, mutta muista, että se ei ole liian pehmeä tai liiku sinun allasi. Ja sitten tarvittaisi 2 blokkia. Nyt mulla on korkkiblokit täällä, mutta voit ostaa myöskin semmoset foamblokit fitnessstoresta jostain. Mutta voit käyttää myöskin kirjapinoa, jos sulla kotona on semmosia kivoja, kovakantisia kirjoja. Niitäkin voi laittaa saman verran kuin nämä blokit on harjoituksen mukaan. Tarvitset vyön. Mulla on tämmönen joogavyö, mutta voit käyttää myös kuminauhaa. Ja jos sulla on joku nahkavyö siellä kotona, niin sekin käy. Ja sitten tarvitset joko laskostetun pyyheliinan tai tämmöisen peiton, jonka voit käyttää sitten polvien alla tai tarvittaessa myöskin pään alla harjoituksen mukaan. Tämä joogan peruskurssi on todellakin peruskurssi. Tämä ei ole tarkoitettu heille, jotka ovat jo käyneet monta kertaa tunneilla, ellet halua palata takaisin siihen perusasiaan, siihen, mistä aloitit joskus kauan sitten. Tai ehkä sulla oli taukoa joogaharjoituksesta ja haluat palauttaa kaikkia niitä muistoja mieleen ja asentoja, jotka tällä kurssilla ovat perustasolla. Eli avoin kaikille tasoille. Ja erityisesti sinulle, joka aloitat joogan nollasta. Tällä Suusi Yoga Cyprus-kanavalla mulla on erilaisia tasoja, erilaisia suuntia. Eli kun sä oot tehnyt tämän joogan peruskurssin, mikä perustuu hathaan, joka on se ensimmäinen joogatyyli alusta alkaen Intiasta. Kun sä oot tehnyt tämän peruskurssin, sä voit lähteä seikkailemaan kaikissa muissa joogatyyleissä. Somaattinen jooga on ystävällinen kaikille tasoille, koska silloin sä kuuntelet ohjausta ja teet sen oman kehosi mukaan. Vinyasa Flow tällä kanavalla on se haastavin ja sielläkin on niitä harjoituksia ihan perustasolle varten. Toivon, että mä voitin sut puolelleni ja lähdet tähän jännittävään seikkailuun nimeltä jooga. Ja siihen tulee tietenkin paljon sitä mindfulnessia ja tätä hetkeä hengitysharjoitusta mukaan. Me tehdään tää harjoitussarja, joogan peruskurssi täällä mun kattoterassilla ja ihanassa Välimeren aamuauringossa. Ja näen vuorimaisemat täällä aamutuimaa sitten meidän taustalla. Nähdään kohta matolla.